No niin, täällä terve taas. Ushikisu. Ja nyt minä teen ensimmäisen pelivideoni YouTubessa. Ja minä pelaan Wolfcastia. Versio 2.5 Survival Back. Copyright 2011. Hyvä peli. Juu. Jotenka aloitetaan. Minä aloitan uuden pelin. Ja mulla on ushi. Kaikki mulla on valmiina. Elikkäs nyt minä aloitan. Let's see what's happening. No niin, nyt minä aloitan sen. Aloitus kestää vähän aikaa. No niin. Eli sinä olet 2-vuotias harmaasusi, joka on syntynyt pohjois-jossakin Luojansuun alueella. En tiedä, no ihan sama. Sinun pitää ottaa suden tiet sinun syntymäpaikasi. Nyt on aika laittaa oma kotisi ja rakentaa oma perhe. Sinun ensimmäinen askelesi ja selviytymme ja matkasi syksyn aikana vuoristossa on löytää puoliso. Sieltä voi löytyä muita susia. Älä unohda pyydystää jotakin hirviä. Taikka sinä et selviydy pitkään. Ja tässä on liikkumisohjeet. Vii! Metsää. Aavikkoa. Ushi. Eli minä ja susi, joka on nyt vaan ulospuolella, mutta haittaksi. No niin, eli tässä on se peli. Let's run! Yeah! Tässä. Kunnos kartta. Joo. Hetki. Mä en ihan onko se tuo chilla. Vähäksi aikaa. Katsotaan, että onko siellä karhu. Siellä useimmiten on ollut karhu. Mutta kato, sillä on aina karhu. Aina sinä kakkaivo ole siellä viemässä minun shown. Miksi sinä teet tätä? Noniin. Nyt minä olen jollakin susialueella. Siellä on vieraita susia. Nyt pitää katsoa. Noin. Näkyy keltaista. Yeah, me. Who is peace around here? Sinä idiotti. No terve, sä et oo mun perhettä. Sä et oo pomo. Ja silti sä oot edelleenkin täällä. Mietitäänpäs mitä kaikkea sä oot tehnyt. Sä oot vienyt minun rahat. Parastanut kaikkea mun kamaa. Vienyt mun reviirin. Yrittänyt viiä minun pomouden. Si et oo pomo edelleenkään. Se on vaan joku ylimääräinen kakka siellä laumassa. Se vaan täydennä sitä, että se on isompi. Sitten se vaan häädit minut sieltä, että se saisit. En halua puhua siitä, mutta silti. Se vei minun rahat. Yritin elättää sua. Sä et kuunnellut. Sit karkasit ja sitten nyt sit taas täällä. Mikä idiootti sieltä? Ja nyt te. Nyt häivyt täältä ennen kuin pitää pasut. Häivy! Kato, se kuuntelee aina mua. Kiitos. Huono esiintyminen, mutta silti. Kiitos.
Uploadeja, jos haluatte antaa. Kojote. Se minun sukulainen. It's to eat. Nom, nom. Ja sitten me mennään tähän suuntaan. Tapetaan kojote! Joo, idiot. Tule tänne, saasta. Ei minä sun perässä olla kiinni. Melkein. Vielä 5 metriä. No niin. Mitä? No niin. Now you die! Kato, me tappoin sen, like a boss. Hai. Juoksiko me sitä näin kauas? Ok. Kävelemässä. Chilling out. Chilling out. Chilling out. Chilling out. Ruokaa! Noniin. Noniin. Nyt tähän jännä juttu. Se ei näe mua. Se ei näe mua. Just. Joku ylimääräinen ilmoitus tuli, mutta en minä siitä väliä. Mennäänpäs ihan usein tänne päin. Ja vähän ajan päästä me ensin vaan mennä ihan suoraan. Ei kylläkään vaan tuolla poroalueella, mutta haittaks. En mene yhtään mistään kakkaporoista välitä, vaikka se on minun ainoa elinruokani. Jos noita kaniineja lasketa. On kiva juosta. Äsken tyhjittä. Ja tähselle ruokaa. Kuinka paljon täällä kuolee noita random hirviporoja? Ja tietysti paljon. Kävellä. So far so good. Hai. Joo, me katsotaan vähän väliä tuossa. Elikkä siis. Me ollaan sininen kakkanuoli, eli tuo. Metsästysalve. Nää 2. Ja sitten susialve, jossa me esitämme meidän puolissa, on nää. On Sword of the Fista, ne vuoret. Ja sitten Grassy Plain. Joku ruohoinen paikka. En tiedä. En osaa suomentaa hyvin. Joku palannut. Kuiva. Jokin. Kuollut puu. Fossiilimetsä. Joku katselupaikka. Ja niin. Mutta ei nyt jäädä niitä ihmettelemään. Vaan juostaan! Holy shit, it's a tree! It's a kaniini! Food. Ikketimas! That was good. Arigato gozaimasu. No nytten. Stop. Näkyykö kusta? Mitä? Kumpi kirkkaampaa? Tuo. Vai tuo? Mä uskon, että se on tämä. Koska
No sekin täällä. No terve! Mitä kuuluu? What's up? Jaa, että joku karvapallero. No, tosta, not. Ai jaa, että ollaanko se pomontelle? Katsotaan koko pomo. Naiset. Ai joo, miekin on nainen. Sori, minä unohdin jo kokonaan tässä vaiheessa, että miekin on nainen. Ypsis! Kammataan näin. Ja palataan. Terve. Mitä kuuluu? Tälläkö sattaa? Niitä ihanaa. Emme kuulla ulkosta. Se on tyhmä tässä, että tää. I can take a hint. Eli ihan jännästi puhuen voin ottaa neuvosta vaarin. Itse katos. Hetki. Mitä kuuluu? Ei mitään, minä häivyn. Let's go Viana here. Nyt on jotakin kakkaa täältä. Eli jos täältä ei löydy mitään, niin sitten pitää mennä soda butte vistaan. Enkä tylsää. Tai jos sitä saa joskus tätä pelissä tyhmää. Kauan myös pelannut tätä. Done. Help. No. Stepbacks. Minä pelaan jo 8 minuuttia. No joo, ehkä voimme alkaa nyt lopettelemaan. Otamme ensinnäkin tämän pois. Etsimme jonkun kivan leppoisen paikan, jossa chillata seuraavaan kertaan. Et se joku mukava pusikko täältä. Ui, tuo epäilyttävä puu. Aluinen. Tehdään yksinkertainen merkintäpaikka. Ulvotan. Se oli niin yksinkertaista. Sitten me nukutaan. Koska nyt on päivä, me laitetaan tämä nukkumaan yöhön. Joo, yöhön. Kello on nyt täällä studion puolella noin 10:11. Tai no, ei studion puolella, vaan täällä minun läppärissä. Mutta nyt me tallennetaan. Säännöksi tulee YT. Noin. Ja sepä oli ehkä siinä. Nähdään ensi kerralla. Ja nähdään silloin. Maha! Joo, hei. Täällä on Nussikisu. Ja koska minun ystävälleni on kovin iso koti-ikävä tänne Tornioon, tässä on mummolassa, ja se on paha mieli, niin hän pyysi minua laulamaan Kisun yksinäisen keijun tarina. Ja minä hän toivoisin nyt. Aletaanpas. Ja se alkaa nyt. Siipiinsä keijo pölyä hän hieroi aamuisin, että vasta tuulessakin lentää jaksaisi. Kovat oli ajat ollut hälle takana. Mut kuka uskois, et on olemassa surullisia keijuja?
Pääpainuksissa mainitsi hän kerran murheistaan. Fauni himahti, ei otto tosissaan. Kuinka muka siivekäs niin maassa olla vois? Vakavasti otti vasta, kun tuo pieni Keiju nukkui pois. On paratiisi meillä täällä näin, vaan ei aina kaikki koe sitä näin. Sillä faunin peikon Keijunkin suru joskus kiinni saa ja vie mukanaan. Yksinäisen Keijun tarina kosketti kaikkia. Peikot lohdutteli Keiju ja haltijat fauneja. Kaikkia huokausten kerran toistettiin. Miksi se yhden hengen vaati ennen kuin me muistettiin? Ois paratiisi meillä täällä näin, jos elettäisiin aina lähekkäin. Ja vaikka faunin peikon Keijunkin suru silloin kiinni saa, se ei vie. Ois paratiisi meillä täällä näin, jos elettäisiin aina lähekkäin. Ja vaikka faunin peikon Keijunkin suru silloin kiinni saa, se ei vie mukanaan. Juu, miepä nyt lauloin sen ystäväni pyynnöstä. Hyvää kesälomaa, hyvää juhannuksen tuloa ja kaikkea muuta ihanaa, mitä nyt voin keksiäkään. Ushikisun ensimmäinen video YouTubessa. Olen minusta siitä ihan ylpeä. No, nähdään sitten. Maha!